No niin, morjesta vaan kaikille. Ja nyt tässä ulkoilmassa avataan paketti. Katsellaan mitä täältä löytyy. Paketteja on aina mukava aukoa. Niin kaunis sää, että tulin tähän ulos avaamaan pakettia. Niin hiuostava ilma tuolla sisällä. Onpa liimattu kiinni jämästi. Tuolta. Ja äsken kävin hakemassa postista. Ja tjadää. Mitä täällä on? Oh yeah. Black Sabbath. Sabotage. Ja boksi versiota pukkaa. Ja avataan muovit, niin nähdään paremmin. Katsellaan mitä tämä boksi sisältää. Epäs on hirveänä huuttaa, kun ihmiset kuuntelevat täällä ulkona, että mitähän tuo yksinä höpisee. Jep. Takakannessa tämmönen liimattu kiinni. Tässä nähdään mitä boksi sisältää. Jep, ja boksin takakannessa on aivan samanlainen jutska tuossa, joka on printattu siihen. On upea. Ja tänään on julkaistu tämä boksi. Ja kerrankin oli hyvä tuuri, että sain ajoissa mitä olen tilannut. Eikä tarvii odotella viikkokausia. Sabotage. Super Deluxe. Book. Hardcover book. Kovakantinen kirja. On upea. Muutama sivu sieltä. Ai että. Jos tämä Suomen kesä haisee, tuoksuu hyvälle, niin tuoksuu tämä uutuushajukin näissä vinyyleissä aina hyvälle. Upea, upea. Sitten täällä on tämmöinen Tourbook kiertuekirja. Tai viihkohan tämä periaatteessa on. Black Sabbath. Tommoinen 7-tuumainen sinkku. Tämmönen Japani sinkku. Replika. Vertigo. Hieno sinne. Swirl. Next. Juliste. Ja tämä oli vuoden 1975 kiertue-juliste, jos muistelen oikein.
Oho, onpa upea. Aivan mahtava. Ja sitten vinyyli, uusinta painos 2021 remasteroituu. Ja tässä on aivan samanlaiset kannet kuin alkuperäisessä UK-painoksessa. Semmonenkin löytyy tuolta hyllystä. Katsotaan miltä vinyyli näyttää. Ja kohta kuunnellaan miltä tämä musta kulta soundaa. Upea. Mikäs siellä sitten on? Joo, tämä oli 3 LP:n live-albumi. North American Tour Live 75. On muuten upeat tässä nämä kannet. Aivan mahtava. Black Sabbath. Jep, ja katsotaan miltä vinyylit näyttävät. Hyvin tuuli puhaltaa, tähän ei ole liian hiostava. Ei ole epäilystäkään, mitä tänään illalla kuunnellaan. Sieltä 3. levy. Noi. Jep, tässäpä tämä ruppee olemaan. En muista, että näin kaikkia. Tuossa oli tuommoinen hienoja kuvia. Jep. Nyt taisi tulla näytettyä kaikki. Jos et... No niin innossa, että kamerakin lenti pöydältä alas. Eli jos et ole tilannut tämmöstä boksia, niin äkkiä tilaamaan. On upea. Ei muuta. Moro.